Taipalu se ryntää omaan päätyyn, mutta on pehmeä Koiviston käsittelyssä. Ja Hilding ampuu tolppaan, siitä Markkasen selkään ja jälleen on rykelmä pelaajia maalivahdin alueella. Vajaan minuutin sisään samassa vaihdossa. Kaksi kertaa on tilanne, jossa 7-8 pelaajaa on siellä oikeastaan maalivahdin sylissä. Ja katsotaanpa, mistä kiekko löytyy. Pomppi lopulta toiselle puolelle. Löfman Radke uudestaan. On ollut näkyvä tässä pelin alussa ensimmäisessä vaihdoissa. Löfmanin paikka! Ja siinä on jo miltei avopaikkaa Bastien Maijalla. Tiivola jakaa laitaan. Vahalahti. Vahalahti jättää mutiin, pääsee ampumaan. Ja Markkanen jo pitkin pituuttaan. Mutta Antonen ei pysty viimeistelemään. On kyllä erikoinen ottelun alku. Konkari maalivahti Jussi Markkaselle. Plus-minustilaston selkeä kärkinimi Lappeenrantalaista, kun Topi Nättinen ampuu ylärimaan. Nyt tulee hyvä syöttö Nättiseltä ja tässä on Saipan paikka. Kunik hyvältä sektorilta laukaus tarkasti ristikonalle. Ja kuin tyhjästä Saipa siirtyy toisen erän alkuun kamppailussa johtoon. Nopea suunnanmuutos, Nättinen avaa oman sinisen alta poikittain syötöllä Kunikille, jolla tyhjää tilaa löytyy. Goodwin tulee ensimmäisen pelaajan ohi ja takatolpalle Ville Koholle paikkaa. Goodwin uudestaan, Vaakanainen, Löfman. Tässä on Saipa mahdollisuus, kun Ville Koho pääsee ratkaisun paikkaan, mutta Simo-Pekka Riikola pelastaa Lukon. Nättinen pistää lepattavan kiekon eteenpäin. Ahonen pääsee katkoon ja niin yllättäen tulee Markkaselle, että Ahonen on tällaisella laukauksella tasoittaa peli. Koivisto ja Koho seuraavassa kamppailussa. Koivistolle kiekko jää. Marttinen lähtee nousuun oikeaan aikaan ja mikä torjunta Jussi Markkaselta! Aivan ilmiömäinen torjunta pelin loppuhetkillä. Viimeinen 5-minuuttinen käynnissä. Ja tässä Luko on yksi tämän päivän parhaista tekopaikoista. 58.07 Lukko. Aika lisä. Rännikiekko. Se on ainut mahdollisuus Suurosella ja rangaistus tulee tästä Kalle Maalahdelle. Jukka Virran käsi on pystyssä, 25 sekuntia on peliaikaa jäljellä. Maalahti tulee tässä taklaamaan, päähän kohdistunut taklaus, 2+10 siis. Päähän kolataan Kalle Maalahden taklaus. Nyt on kyllä todella merkittävä aloitus ja edelleen löytyy Ville Koholle luottoa. Kiekko jäähän ja Lukolle aloitus, voitto Niskala. Nyt on trafiikkia maalin edessä. Saipa pääsee katkaisemaan. Kaksonen lähtää toiseen päätyyn. Tyhjiin menee. Saipa tulee nappaamaan 3 pisteen potin. 2 sekuntia jää vielä pelikelloon. Elmeri Kaksonen pääsee tuulettamaan tämän kauden 6. osumaa. Ja lukemat puuttuvat tulostaululla 0-2. Ja Ville Koholle siihen vielä syöttö merkintä kaiken kukkuraksi. Saipa katkaisee 3 ottelun tappioputkensa ja komealla tavalla. Se on Kärppien ohella ainut joukkue, joka on pystynyt tällä kaudella voittamaan Lukon Raumalla. Ja jättää Lukon tylysti 2. kertaa jo keskinäisessä kohtaamissa tällä kaudella ilman maaleja. Jussi Markkanen 2 kuukauden sairasloman jälkeen tänään tolppien väliin ja pystyy pelaamaan 0 pelin kovilla torjunnoilla. Noin 30 torjuntaa Markkaselle tämä.